Tiesitkö, että meillä ihmisillä on siellä meidän lapsuudessa ja totta kai myös näin aikuisuudessa erilaisia emotionaalisia tarpeita, joista nämä kaksi seuraavaa tarvetta, mitä mä kohta kerron, niin on erityisen tärkeitä. Eli tarve yhteyteen ja tarve saada olla oma itsensä. Tämä yhteyden tarve tarkoittaa sitä, että me saadaan kokea turvaa ja läheisyyttä ja huolenpitoa ja tunnetta siitä, että me kuulutaan joukkoon. Tarve olla oma itsensä taas tarkoittaa sitä, että saamme ilmaista omia tunteita, tarpeita, mielipiteitä ja hiljalleen rakentaa omaa identiteettiä vapaasti. Ja kun nämä molemmat tarpeet täyttyy riittävästi, niin lapsi oppii jotain todella tärkeää. Sisäistyy semmoinen ajatus sinne omaan mieleen, että mä voin olla oma itseni ja silti säilyttää yhteyden toisiin ihmisiin. Tämä näkyy sitten myöhemmin aikuisuuden ihmissuhteissa niin, että meidän on helpompi kertoa muille, mitä me tarvitaan, sanoa ei, ilmaista eriäviä mielipiteitä ja näyttää myös niitä vaikeita tunteita ilman jatkuvaa pelkoa siitä, että toinen suuttuu, hylkää tai vetäytyy. Kerro tuolla kommenteissa, oliko tämä tuttua juttua sulle ja ota kanava seurantaan. Mä oon psykoterapeutti Katja Ajatusherättämöstä.